Mikä helvetti tämä on? Vuoden oudoin joulukalenteri. Rauhoitu kuuntelemaan. Vuoden oudoin joulukalenteri. Tarinan paljastaa. Vuoden oudoin joulukalenteri. Kahdeskymmeneskolmas luku. Mopoauto Batmobiili. Punainen mopoauto yski ja tärisi eteenpäin hiekkatiellä kuin tehosekoitin, johon on heitetty sepeliä. Basson jytke oli vaiennettu ja nyt tilalla soi Batin ja Ryydin kappale Rapula. Tilanneraportti Jounimäen. Peltonen kysyi vakavana puristaen pientä muovirattia, joka tuntui hänen suurissa kourissaan lelulta. Hänellä oli edelleen yllään likainen Marlboro-pyyhe, joka toimi nyt supersankarin viittana ja päässään S-Marketin paperikassi. Klasu eli Jouniman puristi Jouni-esinettä rintansa vasten pelkääjän paikalla. Sukkahousut olivat jälleen miehen päässä, joten hän näki maailman ruskean verkkokankaan läpi. Virtaa on vähän, kapteeni. Ja Jouni väreilee oudosti. Se aistii vaaraa. Tai sitten mulla on nälkä ja maha kurnii niin kovaa, että se resonoi. Klasu raportoi. Sen täytyy aistia vaara, Peltonen päätti ja sylkäisi ikkunasta. Meidän on löydettävä tukikohta. Tämä ajoneuvo ei vastaa vaatimustasoa. Se haisee Teinille, Wunderbaumille ja Kiljusen päälle. Kiljunen roikkui yhä mopoauton katolla. Mä näen jotain. Kiljunen huusi niin, että sylki lensi Klasun niskaan. Mitä jotain? Peltonen jarrutti ja mopoauto niiasi syvään. Tuolla. Siinä lukee terveyskylpylä lähde. Se on varmaan pahan tohtorin piilopaikka, selitti Kiljunen, joka oli nyt täysin supersankarimoodissa. Peltonen siristi silmiään ja katsoi pellon yli kohoavaa valkoista rakennusta. Terveyskylpylä. Siellä on luultavasti myös kaljaa. Tosin se on todennäköisesti törkeän ylihinnoiteltua. Siellä on varmaan myös sauna, Klasu lisäsi toiveikkaana. Juuri niin, kapteeni Krapula ja Jounimäen iskevät sinne. Tehtävä, pelastaa alkoholi vihollisen kynsistä. Kiljunen, laskeudu alas sieltä katolta ennen kuin osut johonkin sähkölinjaan. 24. luku. Vihollinen paljastuu. Mopoauto rullasi kylpylän asfaltoidulle pihalle, ohitti vain henkilökunnalle kyltin ja pysähtyi lopulta palkittuun kukkaistutukseen. Arska hyppäsi ulos ensimmäisenä ja merkkasi reviirinsä välittömästi kusemalla pihamaan koristeena olevan joogaavaa naista esittävän pronssipatsaan päälle. Hyvä poika, Arska. Näytä niille, mistä koira kusee. Peltonen kehui ja taputti koiraa kylkeen. Kolmikko asteli sisään automaattiovista, jotka aukenivat hitaasti ja arvokkaasti, päästäen sisään 3 likaista, haisevaa ja erittäin janoista sankaria. Aulassa tuoksui laventeli, sitruunaruoho ja raha. Joku soitti panhuilua kaiuttimista niin hiljaa, että se ärsytti enemmän kuin rauhoitti. Tiskillä seisoi mies, jolla oli luonnottoman valkoiset hampaat, tiukka valkoinen poolopaita ja nimikyltti, jossa luki vuoropäällikkö Risto. Peltonen astui tiskille, jätti mutaiset kengänjäljet valkoiselle lattialle ja paukautti nyrkkinsä marmoriin. Me olemme kostajat, tai siis kostuttajat. Missä on viina? Risto hymyili hyytävästi. Hänen hymynsä ei ulottunut silmiin asti, vaan pysähtyi jonnekin nenänvarren kohdalle. Tervetuloa lähteelle. Meillä ei tarjoilla myrkkyjä. Tämä on holistinen hyvinvointikeskus. No hyvä. Holisteja mekin ollaan, Peltonen sanoi. Meillä tarjoillaan vain vihersmoothieta, Risto täsmensi. Risto nosti tiskin alta lasin, jossa oli jotain vihreää paksua ja kuplivaa liejua. Se näytti siltä, kuin joku olisi soseuttanut nurmikkoa ja oksentanut sekaan hernekeittoa. Klasu perääntyi kauhuissaan. Hyi helvetti, se on kryptoniittia. Älä koske siihen, kapteeni, se vie voimat. Rauhoitu, Jounimäen, Peltonen sanoi. Peltonen nojautui lähemmäs Ristoa niin lähelle, että Risto pystyi haistamaan vanhan viinan. Mä hoidan tämän. Mun supervoimani on ääretön toleranssi paskalle palvelulle. Nyt kuuntele tarkkaan, Risto. Meillä on takana pitkä päivä, ja jos tuo vihreä ripuli on ainoa asia, mitä teillä on tarjota, tästä tulee rumaa jälkeä.
Kiljunen oli tällä välin löytänyt aulasta vesiautomaatin ja yritti epätoivoisesti kostuttaa kurkkuaan. Mikä